Halo, 33 komppanian kapteeni soittelee täällä, terve. Tällä kertaa pikkusen niin tiukemmalla asialla, että tänne nyt pamahti ilman ilmoitusta, tuli Terralta joku Helkatin direktori tänne niin pyörimään lappujensa kanssa ja rupesi meiltä niin tivaamaan sitä, että ollaanko tietoisia siitä, että Terralla on sovittu tämmöinen direktiivi, että kaikki tämmöiset niin laskunien voimapaketit ja kaikki muut on niin kerättävää. Pitäisi olla joku niin tilastot siitä, että kuinka monta kertaa niin plasmoja keitetty, kun tavallaan niistä lähtevät päästöt niin aiheuttaa tämmöisiä niin ilmakehälle. Niin en minä oikein ymmärrä, mitä ne aiheuttaa, mutta jotakin niin ei positiivista. Niin. Raskasmetallijäämiä, mitä kaikki. Täällä pomppaa raskasmetallia niin pystyyn. Meitä tusauttelee tämmöllä niin vihreällä energialla. Väriltään vihreä, mutta se, että mitä se aiheuttaa, niin ei kyllä varmasti ole niin vihreä energiaa niin sekään. Täällä on paikallisväestö kasvaa niin sarvia päästä, täällä kasvaa jotakin Helkatin lonkeroita täällä maassa, niin se laittoi meille käyttökielto joka ikiseen niin laserkivääriin ja niin plasmatykkiin, mitä meillä niin komppanissa löytyy. Niin mitä me tehdään? Kivilläkö noita pitää niin vihollista heitellä? Viimeksi kun täällä ruvettiin kivillä heittelemään niin jotakin, niin se komissaari päätyi sinne kauhusilmään ja siitäkin tuli niin nootti. Kalle, lähde nyt pois mylisemästä. Niin ottakaa nyt Jumalkeisarin nimessä joku kanta tähän, ei me nyt tällä lailla voida jatkaa. Loppu.